Aika ei vielä lähtenyt liikkeelle, niin mitä hätää tänään. Ei. Ja oikeastaan tämä korttelipihan perustaminen olisikin tällainen ilmastoteko, koska sillä on todella paljon sellaisia asumisen hiilijalanjälkeä pienentäviä tekijöitä ja vaikutteita. Myös asumisen kustannukset pienenee ja varmasti monia teitä kiinnostaa myös raha-asiat. Kävelen melkein päivittäin ruohonalaisten ohi, niin se olisi täällä aivan mahtavaa. Jari, mitä mieltä sinä olet? Kyllähän tämä nyt sydän äikähtää tästä ideasta, että kiitoksia valtavasti upeasta esityksestä. Me edetään nyt hienoa hetkeä. Kolmas idea, ja tässä halutaan enemmän kulttuuritiloja Helsinkiin. Taito on aivan valtava, mikä suomalaisilla insinööreillä on, mutta he eivät ole itseohjautuvia, heitä pitää ohjata. Potkikaa. Artist Run Space on tässä ideana, eli minä en aio ryhtyä siihen galleristiksi, vaan löydämme vapaita taiteilijoita, jotka hoitavat tämän toiminnan. Kiitoksia. Kiitoksia. Se on erinomainen siihen. Se on, niin kuin sanottu, se on kulttuurihistoriallisesti erittäin arvokas rakennus. Ja pilvien sateen jähmettyvät kiveksi. Joo, yritä. Laita mulle ihan vähän taas. Yeah.
missä sitten hoidetaan. Yleisradion pointtifestivaali on tullut kolmanteen ja viimeiseen päiväänsä, ja tänään meillä on keskustelun aiheena lasten ja nuorten harrastukset. Minun nimeni on Leena Nelskylä. Ja minun nimeni on. Ei paha vielä. Se on omaa laatuaikaa. Se on omaa laatuaikaa. Käytännössä ja näin varmasti on, koska nyt on jo tälle budjettikaudelle luvassa lisärahoitusta lasten harrastustoimintaan. Katsotaan, miten nämä lupaukset toteutuu 4 vuoden päästä sitten, mutta tosiaan miten tähän nyt päädyttiin tähän, että Islannista pitää ottaa mallia? Islannista on, ei kiinnosta mikään asia. No sano vielä kuitenkin sun mielipide just tähän niin kuin Islannin malliin nyt, mistä on.